it's a good side. They impressed me a lot in this tournament, and yeah, it will be very hard to beat them. Neljäs pari oli Hollanti, Argentiina. Tästäkin ottelusta muodostui huikea näytelmä, kahden maailmanluokan joukkueen taistelu, jossa loppujen lopuksi jälleen tarvittiin ratkaisijaksi Dennis Bergkamp. Ronald de Boer. Ja väkisi sieltä komeasti välistä ohi Batistuttaan ja sitten hyvä avaus. Ja siinä hieno kuvio ja Kluivert tekee hienon yhdistelmän päätteeksi. 1-0, kun on pelattu 12 minuuttia. Loistava maali. Patrick Kluivert saa kahdella seinäsyötöllä itselleen avoimen maalintekopaikan. Aivan uskomattoman hieno maali. Veron jälleen ja nopeasti, eikä ole Paikio, kaksi pelaajaa, Lopez, ja Lopez tasoittaa pelin yhteen. Pelattu 17 minuuttia, Claudio Lopez tasoittaa pelin yhteen. Tässä vielä uudelleen tilanne. Aivan liian hitaasti siinä Hollannin linja nousee ja Lopez uittaa sieltä Van der Saarin jalkojen välistä pallon varmasti verkkoon. Peli on 1-1 ja vain 5 minuuttia ehti kulua siitä, kun Hollanti teki komean avausmaalin. Juan Verón, Sampdorian pelaaja. Ortega, joka pystyy kyllä laukomaan kaukaa ja kovaa ja kilauttaa tolppaan. Olihan veto sieltä 25 metristä. Veron, joka pystyy nousemaan kyllä ja juoksemaan pallon kanssa sen kuin kerkiää stan välissä. Ja sitten on paikalla Matisuutta on halunnut ja jälleen kilahtaa tolppaan. Hirmuinen veto Gabriel Batistuttalta. Overman aloittaa oikealla puolella eli Ronald de Boerin paikalla. Ja ainakaan vielä enää yhtään jalkavaivat. Mikä paikka! Ja raju tilanne. Ja pallo pysyy Argentiinalla, mutta sitten tulee kova tilanne keskialueella. Ja kova taklaustilanne ja kortti nousee välittömästi. Arthur Newman. Eikä siinä mikään auta. Toinen varoitus ja ulos. Nyt pyörii Argentiinan peli hyvin. Ortega pyörittelee Stamin kumoon siellä. Ja sieltä lähtee jälleen taskulle. Kun saman tien heiluvat kortit. Siellä Van der Saariakin otetaan nyt rajusti. Ja nyt pelissä alkaa olla hurjaa piirteitä. Ortega lähtee ulos. Peliaikaa on varmasti muutamia minuutteja vielä näiden ulosajojen ja muiden sekasotkojen jälkeen. Bergkamp nappaa pallon vielä haltuunsa. Ja